neljä tuulta kutsuu minua. Ne kantavat korkealle, missä pääskyt lentävät. Tuon kevään aina uudelleen. Talven valta ohi on. Vajunkissa metsä. Tässä oli hyvä uneksua. Pysyin lämpimänä koko yön. Hieman savuista tosin. Jatkan matkaani eteenpäin. Kiitoksia seurasta ja teestä. Tästä saat mukaasi taikahiiliä. Ne palavat 1000 kertaa kauemmin kuin normaalit hiilet. Wow! Hei sitten, lohikäärme. Tulen tapaamaan sinua myöhemmin. Oi, miten maa viheriöitsee. Huh, mitäs tuolla lojuu? Jännittäviä esineitä siellä täällä. Mitäköhän aarteita tuolta voisi löytyä? Täällä on vaikka mitä! Joku on tyhmyydessään heittänyt pois täysin käyttökelpoisia tavaroita. Aivan kelvollinen vanha rautainen pata. Iso kaunis peitelakana. Sekä vanha kori. Hahaa! Nyt tiedän, miten teen matkasta helpon. Rakennan itselleni kuuma ilmapallon ja seilaan ilmojen halki takaisin kotiin. Hehe! Tästä ensin lauta näin ja hieman muokataan tätä. Hiiap! Hiiap! Ahkeruus voittaa kovan onnen. Siinä se! Lohikäärmeen taikahiilet pääsevät nyt näyttämään tehonsa. Hehe! Kaikki on valmiina.
Enää tarvitaan kipinä, joka nostaa alukseni taivaan sineen. Hehehe! Nyt tarkkana! Kiirikipinä, tulikipinä, loista loimua liekki valkoinen. Se toimii! Pallo täyttyy kuumalla ilmalla! Matka kohti jylhäisiä korkeuksia alkaa. Juu! Kuten laskelmoinkin, lounatuuli tarrautui palloon ja se alkaa viedä sitä kohti kotia. Tulen ja tuulen nopeudella eteenpäin. Täältä näkyy koko avaramaailma. Tervehdys, kottaraiskaverukset! Tule! Mennään sekoittamaan sen suunnitelmat! Mikä nyt neuvoksi? Mennään pois! Nyt tuon romupallon täytyy laskeutua alas maahan, minne se kuuluukin.